Morjens! Mä oon täällä Heretyn parkkipaikalla Isojärven kansallispuistossa. Tarkoitus on heittää semmonen parin päivän lenkki. Tää on aika pieni puisto, niin varmaan saa aika hyvin pääpiirteittäin käytyä, joten tässä ajassa läpi. Ei muuta kuin matka. Tässä on heti alkuunsa tää Heretyn kämppä ja mitä muuta rakennuksia tähän kuuluukaan. Ei, tää on vanha tukkimiesten kämppä. Ilmeisesti nimenomaan hevosmiehet on tässä Heretyssä pitänyt majaa. Siinä oli pala historia. No, siinä on ollut melkoinen vilinäys. Siinä on jopa 10 tukkijätkiä majallut samaan aikaan. Muistaakseni nuo on rakennettu 40-luvulla. En tiedä miten pitkä he toiminta siinä jatkuu. Ja mä kävelen tätä ymmärtääkseni MTP-reittiä. Ja ellen väärin muista, niin tääkin on niinku kai alun perin ollut niiden työmiesten tekemä niinku semmonen tasoittama fillarointipohja. Ei nyt mene vannomaan, mutta jotain tommoista oli lukevina, niin no mikä suuri historiantuntija, niin kannattaa suhtautua varauksella. Aika kolea ilma. Aurinko vähän nousi tuolta pilvien takaa ja toivottavasti jaksaa lämmittää. Ihan lintu tuo. niin, toivottavasti jaksaa lämmittää. Tässä oli 5 astetta vaan tulossa. Mutta ainakin pysyy hereillä. On vähän univelkaa. Semmoinen nuutunut olo. Semmoinen käy vähän niinku hitaalla. Mutta täällähän on hyvä käydä hitaalla. Tämäkin yrittää tehdä tästä oikein semmoinen tosi rento päivä. Tähän tuo lintu taittuu. Joo. Ihan asialliselta näytti. Nyt sitten Lortikavuoria kohti. Olisikohan sinne jotain 3 kilsaa? Ei näy vielä majavia. Olisipa muuten siistiä nähdä majava. En ole nähnyt sitten lapsuuden. Täällä asustavat on Amerikan majavia. Jossain vaiheessahan se Euroopan majava metsästettiin Suomesta sukupuuttoon. Niin tätä sitten tuotiin tilalle. Ja sitten muistaakseni myös Euroopan majavaa jostain toista Euroopan maasta. Mutta täällä asustavat on siis niitä Amerikan majavia. Hauskoja veijareita. Aivan kummallisia ajatuksia. Siis miettii sitä touhua.
käydään nyt tietenkin katsoa tää, kun tää on tämmönen vuori sijoitettu. Niin tosiaan pitää pysyä polulla näin lumettomana aikana. Tää on niin herkkää toi. Olettaisin, että siellä on jotain sammalta jäkälää ja muuta. Se kyllä lähtee aina tosi herkästi niin jalalta liikkeelle, että ymmärrän. Joo, right, menoksi. Niin, tässä on nyt tää vuori. Ei täältä ihan ihmeitä näköaloja ole, kun on sen verran tiheätä toi metsä tuossa ympärillä. Ei ole semmoista aukkoa. Se tästä kuitenkin näkee, että saattaa tulla pieniä sadepilviä tuolta päin. Nyt ihan hyödytöntä olla. Mutta muuten niin jatkanpa matkaa. Joo, voisin pitää kahvitauon. Tuolla on tuo Lortikan vuokratupa. Mutta täältä hyvin näkee ja kuulee, että siellä on aika paljon ihmisiä. Niin sen sijaan minä mietin, että jos mä jäisin tähän tyhjillä hetkeen, mikä tää on Lortikan tulipaikka. Joo, mä jään tähän. En viitsi nyt tuhlata isoja tulia tähän. Poikkeuksellisesti on risukeitin mukana. Pitää vähän niinku opetellakin tätä niinku käyttö. Yllättävän herkkä tuulelle. Olisi kyllä tuulisuojakin mukana, mutta ei millään jaksas kaivaa. No tää vähän rasittava laite. Mutta kyllä näyttäisi, että alkaa tuolta sivusta vähitellen noita palokaasuja tulla noista sivureistä. Ja se on niinku merkki, että se alkaa kuumentua. No niin nyt. On kyllä melkoisen työläs laite. Tietysti huono käyttäjä, mutta silti. Yritin fiksusti niin täyttää se silleen, että se palasi sieltä ylhäältä alas. Ja sit kun se on riittävän kuuma, niin laitan sen kattian siihen, mutta sehän tuli ihan välillä sammu. Vaikka oli kuivia puita. Nämä on niin huono. Mutta kyllä tämä nyt onnistui. Ja en olisi edes tähän hommaan ryhtynyt, jos olisi kiire. Etukäteen laskelmoin, että tässä on aikaa niin turata. Ja jees. Kyllä sen kyllä ei ole kahvia. On maitoa maustettuna kahvilla. Tässä eri asia. Joo. Tuolla on aika paljon porukkaa. Tästä meni äsken myös aika paljon porukkaa ohi. Nimenomaan tuohon samaan paikkaan. Tässä näyttää olevan ihan parkkipaikkakin ihan vieressä. Ihmekäs tuo. Joo, en ole mikään kurmea ihme. Joten otin mukaan omenoita ja leipää ja voita. En aina edes välttämättä jaksa ottaa voita, mutta tällä kertaa otin. Ja nyt on oikein poikkeuksellisen hyvät oltavat. Erittäin hyviä omenoita. Paulareita. Tämän vuoden sato on niin uutta satoa. Tykkään tosi paljon näistä. Jokuhan kerran kysyi minulta netissä, että Matti, onko ruoka sinulle vain polttoainetta? Joo, ei se nyt ihan ole, mutta sitähän sen kannattaisi olla. Se olisi ihan optimaalista syömistä. Se olisi vaan parasta mahdollista polttoainetta juuri sen verran kuin tarvitaan, eikä yhtään enempää.
Jokainen voi sitä kohti pyrkiä. Okei, vielä otan teetä tässä vielä. Ei se nyt muutenkaan mikään kiire on. Istuskelee ja jatkan matkaa. Käyn kattoo tuo Lortika vuokrakämpä. Siinä ei varmaan viitsi ihan älyttömästi kuvailla, kun siinä on jotain porukkaa edelleen. Katsotaan. Joo, eli tuo iso rakennus on niinku se vuokratupa. Kun mä mietin, että se on vaan semmonen niinku yleisemmin ihmetteltävissä oleva, kun sehän on se vanha niinku tukijätkien rakennus. Niin. Ja sitten se pieni rakennus, mitä näepä, että se voisi olla vuokratupa, niin se on sauna. Eli sieltä tuli ihmisiä. Ja mä pyytäin sitten anteeksi, että vaan olisi häiriöksi siellä, mutta ei nyt tuntu pahastuvaa ainakaan. Olettaisin, että se oli heille nyt vuokrattu. Kun tyyppi vaan marssi sinne sisälle, mutta juu. Luola. Maasto on kyllä ollut todella helppoa. Tietysti kun on tää maastopyöräura tässä, mutta ei ole myöskään minun mielestä ollut mitään merkittäviä korkeuseroja. Siinä esitteessä taidettiin sanoa, että niitä olisi, mutta sanoisin myös jossain muualla. Ja tuo Lortikan vuorikin, niin ei se nyt kummonen kukkula olla. Jos nyt vaikka vertaa, että kesäkuussa tuli käyty Kolilla, niin oli siellä nyt ihan eri malli kapuamista. Että hyvin lepposa olla. Matka joutuu. Näin sillä ei ikinä suunnista. Riittää ihan vaan, että kato se ilmansuunnan siitä ylimalkaisesti, niin on pärjännyt ihan hyvin sillä tavoin. Mä käytän aika paljon puhelinta ihan vaan sen takia, että ei kiinnosta pyöritellä sitä karttaa. Että on mulla paperikartta yleensä mukana. Ei tällä kertaa, tää on niin helppo maasto ja muutenkin täällä nyt niin kuin muistaa ulkoa oikeastaan näin pienen puisto. Niin tuolla kompassilla pärjää vaikka miten. Mutta noin niin kuin yleensä jos menee jonnekin, niin on semmonen ihan vaan tuloste, semmonen niin laaja kuva siltä varalta, että jos puhelin hajo, niin sitten on kompassia se, niin sillä aina selvii niin oikeaan suuntaan. Mut joo, tää on hyvin helppoa. Ei tarvitse paljon suuntia katsella. Siinä on nyt se majavapato. Jaksaskohan tulla illalla kyttäämään. Saa nähdä. Ne on nimittäin tullut tästä alueen niin kuin länsireunasta yli. Tai no, tuo vielä tossa, toi pato on sitä kansallispuistoa, mutta se raja menee ihan tässä. Niin kun minä aion yöpyä omassa rauhassa jossain tuolla muualla, niin tuli niin kuin pois täältä. Saatan yöpyä jossain tässä lähistöä, katsotaan. Mutta tossa olisi yksi ilta-aktiviteetti. Saa harkitsen. Mielenkiintoista.
Jaa, olisikohan ne vähän niinku raapimisjäljet? Juu, en ole kyllä eräasiantuntija, mutta hirvikärpän. Niin aiemmin katsoit semmosia koloja, että veikkaisin, että karhu on kaivannut. Taas on hirvikärpän. Niin olisiko tossa sitten kanssa karhun töitä toi äsken? Veikkaisin, että kyllä. Jotkut työpyy rannoilla ja hienolla kalliolla. Mites Matti? No, minä tulin tänne umpimetsään. Saa olla rauhassa. Ei, mutta ei tää paha. Voisi olla huonompikin. Ja on taas aika tasan. Tai itse asiassa tää on erittäin tasan. Joo. Katsotaan, joudunko karhun syömäksi. Jos en, niin tää voi olla ihan onnistuva paikka. Tää on niin mahtava hieno teltta pystyttää. Niin helppo ja nopea. Tosiaan vaan napsuttelee kiinni noin. Pidikkeet ja oikeastaan kiiloillakaan ei niin merkitystä. Et kunhan ulkotelttaa sen verran saa kiinni, ettei läpsitä. Niin ei vaadi paljon tuolta maaperältäkään. Siis sille ei tarvii niitä narujen kanssa olla kovinkaan tarkka. Niin on kyllä hieno. Tykkään tästä. Siinä on minun unisysteemini. Thermaresti Neo Air. Hieman vuotaa, mutta ei se nyt ole toistaiseksi paljon haitannut. En ole löytänyt vielä reikää. Cumuluxen 250 untuvapeitto. Tässä on tämmönen itse tuunattu silkki lakana. Tuommoista lisälämpöä. Ja sitten Memory Foamista on itse leikattu tyyny. Siinäpä se. Nyt minä hokasin. Enhän minä pysty käyttämään risukeitintä, koska se on avotuli. Minä en ole enää valtion mailla, luullakseni. En ole ainakaan enää kansallispuistossa. Eli pitäisi olla maanomistaan lupa. Damn! En nyt miettiä tätä ihan loppuun asti. No, voi olla, että sen käyttö jää aika vähäiseksi kyllä jatkossakin, kun tää on vähän tämmöistä. No, vaihtoehtoinen suunnitelma on sitten se, että keräilen tosta vaikka mustikoita ja puolukoita ja pistän niitä poskeen ja menen telttaan ja kuuntelen kuunnelmaa. Jääpä ainakin aikaa. Olin varannut aika paljon aikaa se Saamarin Rakkinen kanssa pelaamiseen, mutta okei, käytään näinkin. Laitoin vähän lämmintä päälle. Ei nyt mitenkään ollut kylmä vielä, mutta ajattelin, että sitten tukka. Työllä laskee tonne 3 asteen tienoille ennusteen mukaan. Et, aika vilpoinen päivä. Nämä on mennyt semmosilla ihan kesävaatteilla. Oikeastaan kevästä syksyyn vedän samalla vaatteella. Eli se tommonen ohut takki. Ja sit siellä alla, paitsi helteellä, niin on sit merinopaita, pitkähiainen. Ja sitten kuumimpia ilmaa lukuun ottamatta on mukana tää untuva takki. Näillä kyllä pärjäälee yleensä ihan kivasti. Ja ei tässä oikeastaan varmaan mitään ihmeellistä tapahdu enää tässä illalla. Niin voisi jo niin toivotella hyvät yöt. Ja sitten taas huomenna matka jatkuu. Ensimmäinen etappi lienee se Huhtala. Oli kyllä todella rauhallinen yö. Nyt ei edes tullut, eikä ollut lintujen ääniä, niin oli ihan totaalinen hiljaisuus. Ja tähtitaivas oli tosi komea. Ei valosaastetta, ei pilviä.
lämpötila laski no varmaan sinne 3 asteeseen ehkä. Ja aika paljon kertyi tältä sisäpintaan kondensaatiota. Onneksi on 2 kerrosteltta. Kun ei tuulu yhtään. Toi teltta tuulettuu tosi hyvin, mutta kun ei ollut mitään ilmanvirettäkään, niin siihen vähän kertyi kosteutta. Ja sitten makualusta kanssa oli vähän ongelmia. Se nyt näköjään alkanut vuotaa ihan reilummin. Aiemmin on selvinnyt sillä, että pari puhallusta lisännyt yöaikana, mutta nyt se niinku tyhni aika reipasta vauhtia. Ei nyt silleen varsinaisesti ongelmaksi asti vieläkään, mutta tuolle pitää nyt oikeasti tehdä jotain. Mä koitin etsiä sitä reikää keväällä, mutta en löytänyt. Tää on varmaan vieressä järveä, että näkee kunnolla, että mistä kuplat nousee, kun ei oo kotona semmoista isoa ammetta tai muuta. Ja mitäs vielä? Nukuin pitkät kalsarit päällä ja pitkähenen paita ja oli just sopiva. Ihan tossa aamusta. Ehkä tuntui hieman vilposelta, mutta muuten hyvin meni. Mä veikkaan näillä minun vermeillä menee hyvin tarvittaessa vaikka pakkasasteille. Jeps. Nyt sitten menen kattoo, tossa on jonkunlainen partakallio sinne. Kartan mukaan sinne on jonkunlainen jyrkänne ja muuta ja järvi. Niin käyn kattoo sen ja sitten menen sinne Huhtolaan. Juu, tie poikki. Tää MTB-reitti nyt tässä, mutta on tästä läskipyörällä vedetty, mutta aika syvännäköistä tossa. Tuolla on toi rinne tuolla taustalla, että mä ajattelin mennä sen puolelle, mutta pitää varmaan vähän pakitella. Katsoa miten sinne pääsee. Silläkin puolella on oja. Moni muukin on tehnyt saman ratkaisun ja tullut tänne ylös. Ja selkeä polku tähän muodostumassa. Joo, onpas. Tää on tämmönen repovesimäinen kallio. Ei ihan niin korkea, mutta onhan tää nyt hieno. Jotenkin vielä tämmönen kaunis aurinkoinen syysilma, niin vautsi. Tie on tuolla kohtuu lähellä. Ja vähän tätä äänimaisemaa näin päivisin pilaa. Mutta vau. On kyllä hieno. Kannatti tulla. Tää ei ole niinku osa Isojärveä. Tää on täällä ulkopuolella tääkin, mutta yes. Tulin tossa tommosen lammasaitauksen läpi Huhtalan parkkipaikan ohi ja varmaan kuuluukin, siinä on iso koira hihnassa ja jos olisi karannut siitä, niin se olisi varmaan syönyt minut. Se oli just sen aloinen koira. Mut nyt tullaan tähän torpalle. Tuoksutkin on vähän samoin kuin lammasmaiset navettamaiset.
Se oli Kalalahti. Ja sitten kohti Vahterjärveä. Ei oikein ollut onnistunut tuo uintipaikan valinta, kun se näytti ensin hyvältä, mutta siellä oli sitten mutaa ja semmosia kaatuneita puurunkoja, joihin meinasin kompuroida aika pahasti tullessa niistä järvestä, kun siinä ei silleen sitä näe enää. Niin kuin mennessähän pystyy kattee paremmin mihin jalkansa asettaa, mutta tullessa on hankalaa, niin kuitenkin ei mennyt ihan putkeen. mutta ihan kiva muuten käydä ja on minä kyllä aika kova, täytyy sanoa, koska ei tuntuu taaskaan mitään semmoista niinku henkistä kynnystä mennä tohon, että se olisi niinku ollut kylmää. Ei tajunnut edes ajatella koko asiaa, sitä vaan meni järveen ja ui, se oli siinä. Jotain hyötyä tuosta kylmätreenauksesta on ollut, et ei se nyt immuunis kylmälle tehnyt, mutta tommoinen tuintijutut ja muut, niin on kyllä niistä niin paljon helpompaa. Ai että, ihan toista kuin vielä muutama vuosi sitten. Silloin muistan kerran tein yhden pyöräreissun Pukalaan ja silloin oli vielä helteinen päivä, niin sen jälkeen vaan hirvinnyt mennä veteen oikein millään polvia myöten vaan. Tuntuu, että kuolema tulee. Mutta nyt ei tullut. Ja oli helppo. Semmosta. Aina pitäisi olla aikaa pysähtyä parhaille marjapaikoille. Ei kyllä aina ole, mutta pitäisi olla. Parit telttapaikat. No se on ainakin tasana. Tässä on toinen. Tää on hieno paikka. Ei ole muuta kuin minä ja linnut. Aika karsea nälkä. Söin viimeksi aamulla 8. Ja sen jälkeen, no mustikoita matkalla. Muuten. Mä laitan vähän laitteiden akkuja tuossa latautuu ja syön tosiaan vähän tätä gourmet-evästäni ja sitten lähden kohti Kuorijärven. Matka lähenee loppuaan. Mä käyn vielä Kuorijärven ja sitten katsoo sen jättiläisen kiven. Siinäpä se. Tuossa lähdin Vahterjärveltä, sinne jäi yksi mies, se tuumi, että se jää siihen yöksi, kun on niin mukava lepposaa ja kaunista. Niin nyt äsken tuli sinne päin vastaan, niin varmaan tusinan verran jotain, ehkä lukiolaisia. Yhdellä oli vielä Bluetooth-kaiutin tietenkin seurana, ettei pääsi liikaa hiljaisuus yllättää metsässä. niin. Mietin vaan, että miten se illanvietto onnistuu, jos ne jää siihen. Ja mä vähän epäilen, että ne jää siihen. Koska yleensä noin ei taita niin pitkiä matkoja, tommoset koululaisryhmät.
semmoista. Kartan mukaan tässä ei pitäisi olla lammikkoa, eli tää on vähän tämmönen spontaani lammikko. Majavat perhana. Kuorijärvi. Tää on nyt minun ihan vaan tämmönen läpijuoksu. Mä halusin vaan tsekkaa tämän paikan. Mä sitten käännyn takaisin. Menen tuonne itänpäin. Kierrän sieltä sille kivelle pikamarssia. Niin mutta halusin vaan tuon näkeä tän. Onks tää mistään kotoisin? Ihan vaan kasuaalisti nojailen tähän. Jos tää kivi painaa 100 tonnia, niin tää on semmonen Hulk-luokan kivi. Okei, retki alkaa lähetä loppuaan ja heretty häämöttää tossa. Voisi yhteenvedon tehdä. Jos ajattelee vaikka nämä polut, niin eilinen oli tosi nopeata polkua, kun se oli sitä MTPtä. Tänään oli sitten sieltä Kalalahdelta aika lähettäitä herehtyy, tuommoista perus juurakkapolkua, selkeästi hitaampaa. Korkeuseroja täällä kyllä varmasti on, jos niitä etsii, mutta jos pysyy polulla, niin ei ollut ihmeitä. Oikeastaan ainoa semmonen isompi oli vaan siellä Isojärven sieltä kun lähdettiin kohti Vahterjärveä, niin semmoinen vajaa 100 nousumetriä, ehkä puolen kilometrin matkalla. Et se oli yksi semmoinen vähän niin kuin selkeästi tiukempi nousu, mutta muuten niin aika maltillista. Ja se Vahterjärvi jäi kyllä mieleen. Tietysti huonoa puolella se voi olla aika suosittu, mutta se oli kyllä nätti paikka. Ja hyvä, että tuli käytyä toi kivi katsomassa, koska muistin vasta tänään sen ja olisi harmittanut, jos se olisi jäänyt. Tosiaan aion kyllä tulla tänne vielä takaisin. Tää on oikein kiva paikka. Tykästyin. Varmaan ensi kerralla voisi harkita, että jos liikkuisi tuolla polkujen ulkopuolella enemmän. Mutta täällä on tietysti se, mikä monissa muissakin etelän puistoissa, niin yöpymispaikkoja sitten vähän hankala löytää, kun on vaan ne tietyt varatut paikat. Niin jos menee jonnekin samoille tonne umpimetsään, niin se on vähän hankalampi juttu. Sitten pitää kuitenkin löytää tiensä jollekin telttailualueelle. Mutta joo, mukavaa jos jaksoit katsoa tänne asti ja toivottavasti jaksat katsoa seuraavankin video. En tiedä vielä mistä se tulee kertomaan, mutta jossain vaiheessa kuitenkin palaillaan. Okei, morjens!